No niin, terve täällä taas. Moro. Mä tein tähän tämmösen lammasfarminäkkiä, mutta ei ollut kyllä tosi muuta tehty tässä, että eipä tässä mitään. Jatketaan. Eli tässä jaksossa me tehdään yhteinen talo. Ja semmoista. Joo. Mä otan... Onko sulla puuta? Mulla on stäkki siitä talvipuuta. Mutta en tiedä tosta... Aha, normaali puuta. Mä otan kiveä. Mulla pitäisi olla sitä jotenkin. On mullakin normaali puuta. Pitäis yksi. Mä otan tuosta noita ja sitten... Mulla on 24 jäljellä. Mutta mulla on tätä koivoa, olisi stäkki ihan tavallista puuta. Ja se kirves pitää. Otan kiveä vähän joukkoon. Otan miakkaa. Noin. Missä suunnassa sitä puuta oli? Tuolla päin on jotakin. Joo, tuolla. Mä ajattelin silleen, että mihinkä, tehtäisikö vaikka tähän näin? No vois siihen johonkin. Tää lakaa jotenkin tää servu. Joo, on se. Mulla on kohtaa 32 puuta. Oho. Noin nyt tuli. Au. Maalat ja rakennut. Kato. Mä katon. Teet tästä näin. Peittävä tällä puulla. Tästä. Tähän asti. Tämän alueella. Tästä. Mä haen niitä aitoja. Mä teen semmosen lämmöntalon. Tiedät sen kuvan, minkä mä näytin sulle. Joo, sellainen. Joo, täällä oli. Mä täällä vaan parkour. Aga. Täällä on semmosia. Kumman sä otat näistä entsatuista kirjoista? Oota mä kato. Mä otan tän Pain of Arcux. No mä otan sitten ton affi Se on ihme. perään tarkoitettu se Aqua Infinite. No ei se mitään haittaa. Pidättää henkeä kauan. Joo se
hengityssuoja. Mahtuuko tänne vielä mahtuu? No ei tätä olemme tehdä se alue. Joo, tee. Pois. No vai vähän jeesiä. Noniin. Sitä aluetta saatte puulla. Okei. Voisin mennä kasvattaa vehnää tai mitä nyt se onkaan viljaa. Ei kun kasvatetaan kun tää on tehty. Ei vaan me aloitan jo kasvattamaan. Oho. No niin. On mulla täällä kaikki. Niin, tää on tosin 3. osa. Me uploadetaan varmaan. Jos ei vai sitten 2. Me just tehtiin tästä vaan. Uploadetaan 3 videota. Mutta uploadaan siis hetkiä, niin Tunti. 2. tunti. 2. Kaikista, niin 2. Kai mun hommesta saa siidejä. Pois. Ja sitten mä otan sieltä samalla tätä ämpäreitä. Kivasti siidejä sulla. Paljon mulla oli. Sulla oli 34 vai 2. Sitten täällä on vielä 5 lisää. Tuossa on sun ämpärit. Mä en ainakaan heti mene. Kasvatan niitä äkkiä. Vois tehdä tähän näin. Onko sulla vielä sitä aitaa? Ei. No voi nyt. Täällä tulee joku mine. Aivan se on toi. Aina opeta hommistani vähän dirttiä. Hei, mennään äkkiä nukkuun. Katun tehdä sen. Vois. Älä puhalla siihen mikkiin tuolla lailla. No anteeksi. Mä käyn äkkiä kerää puuta, koska Käy. me ollaan kaadettu aika paljon puuta. Sehän oli ihan täynnä. Oliko? Ainakin mun mielestä. En oo nähnytkään. Varmaan tänään kun me lopetetaan jossakin 12, Niin jos mä jaksan. niin et varmaan laittaa uploadaamaan 2 ja sitten 3. Tai molemmat yhtä aikaa korjaa. Joo.